Tervehdysystävät, tilaajani ja muut mukavat. Joo, käytiin meillä vanhan grillin hajostossa jossain vaiheessa pari vuotta sitten. Nyt teki mieli hankkia parvekkeelle uusi grilli, niin käytiin just äsken City Marketista ostamassa. OVH oli 100 euroa, se oli nyt plussakortika sai 80. Niin. Tämmönen Lucifer-grilli, sähkögrilli vuodesta 1968. Sähkögrilli ja tämä Lucifer Rondo, grillissä on tarttumaton paistopinta-ala. Itse grillin vastus on paistopinta-alan sisällä, joka vähentää savua ja ruoan leimahtamista. Grilli voisi myös irrottaa jalustasta ja käyttää pöytägrillinä. Paistoala 32 x 45 senttiä. Rasva-astia grillin sisällä, teho 2200 wattia, irrotettava termostaatti, merkkivalo, suljettava kupu kautta irrotettava kupu, tarttumaton paistopinta-ala. Ja tämä on just meidän talouteen tällä hetkellä sopiva ja meidän taloyhtiössä järjestyssäännössä lukee, että saa grillaa joko sähkögrillillä tai kaasugrillillä. Mutta mä en nyt jaksanut se kaasukalkaa pelleille, että niitä pulloja aina väliin vaihtelee. Siis sehän on kaikista paras, jos olisi iso piha tai muu, niin iso grilli ja tietenkin kaasulla. Mutta tämä on nyt tänne kertaan meidän juttuja. Just tämä kokoinen sopii meidän talouteen tällä hetkellä. Muuta kuin tänään grillataan, hei nyt grillataan ja hyvää vappua kaikille.